Eli tervetuloa suvisunnuntai hartaushetkeen, niin kuin tuolla lukee hienosti, olen osannut kirjoittaa. Ja päivämääräkin oletettavasti oikein. Siitä en ole ihan takuussa. Ja siellä lukee alla, jos näette, niin tiistai-iltojen tyylillä. Ja se nyt on pikkainen vale, koska meillä ei ollut tässä kahvia ensin. Kaikki tiistai-illoissa käyneet muistaa, että eka on kahvi, sitten on ryhmäkeskustelu ja sitten vasta on meikäläisen pölötys. Niin tänään tehdään se käänteisessä järjestyksessä. Eli tarkoittaa, meinasin ottaa kahvia ensin, mutta mä ajattelin, että se on liian uusi asia, että ei kannata liikaa ottaa kerralla. Mutta tehdään se niin, että mä pidän sen mun oman pölötyksen ensin ja sen jälkeen pääsette kahville ja saatte keskustella mistä haluatte. Olkoon se sitten vaikka suvisunnuntaista. Mutta tosiaan tänään otsikkona on 2 tommosta. Eli tuolla alhaalla näkyy mitä ne on suomeksi. Oppi Raamatusta ja oppi Jumalasta. Mun 2 lempiaihetta. Ne, jotka on täällä useamman vuoden käynyt, niin tietää, että yleensä mulla syksyllä ja tammikuussa on aina bibliologinen saarna. Ja tänä vuonna ei ollut, niin otan se nyt kesällä. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan, tai sitten se on 3 kuukautta liian ajoissa, kummin päin haluatte ajatella. Mutta tosiaan, nämä on 2 semmoista tärkeää asiaa meille kaikille ihan varmasti. Eli mikä Raamattu on ja kuka Jumala on, tai ketä Jumala on, riippuen kotipaikasta ne kumpaa käytätte. Me käytiin viime syksynä ja keväänä tiistai-illoissa käytettiin aikaa 3 eri otsikossa ja niiden nimet oli teologia, kristologia ja pneumatologia, eli oppi Jumalasta, oppi Kristuksesta ja oppi Pyhästä Hengestä. Kuinka moni täällä olesta muistaa noista jotain? Näitä mä oon käynyt myös perjantai-illoissa aikanaan läpi, että moni on saattanut sieltäkin silloin kuulla niitä. Mutta katsotaan mitä noin vieraskieliset sanat pitää sisällään. Ja lopulta se koko uskon elämän sisältö ei ole vain hienoja sanoja, joita käytetään oppineiden joukossa hämmentämään ihmisiä. Eli varsinkin meillä vapaakristillisellä kentällä kaikki tuommoiset hienot logiasanat, niin on aina yhdistetty sinne Helsinkiin. Ja vanha lausekin on se, että kun Helsinkiin menee lukemaan teologiaa, niin häviää usko. Ja se on mun mielestä yksi tuhoisimmista lauseista, mitä koskaan vapaakristillisyydessä on ollut. Teologian opiskeleminen ei tuhoa uskoa, se lisää uskoa. Jokainen uskova tekee itselleen palveluksen, jos perehtyy teologian eri osa-alueisiin, koska se antaa syvemmän luottamuksen, varsinkin kun me puhutaan evankelioinnin kannalta. Mutta myös ennen kaikkea myöskin omaan vaellukseen, jossa kaiken näköistä tänä aikana niin kristilliseltä kuulostavaa joka puolelta sekoittaa pakkaa. Meillä on erittäin paljon erilaisia liikkeitä, jotka väittää olevansa kristillisiä, mutta loppupeleissä ne ei ole. Monikakku päältä kaunis on hyvin kuvaava nykypäivään. Niin sen takia tutkikaa Raamattua, se on teologia. Se oppi Raamatusta, niin sen tarkoitus on syventää ihmisten ymmärrystä siitä, että Raamattu on kaikin puolin paikkansa pitävä, luotettava ja poikkeuksellinen kirja. Toista samanlaista ei ole maailmassa. On muita hengellisiä kirjoja, on muita uskontojen pyhiä kirjoja, mutta ne ei ole samalla mittakaavalla Raamatun kanssa. Raamattu ei ole kirja, vaan se on kirjasto. Jos muistatte vanhan suomenkielisen sanan Raamatulle, niin se on Biblia. Ja sitten meillä on semmoisia laitoksia nimeltä kuin biblioteek. Siinä on sana johdantoon. Raamatussa on 66 kirjaa, jos mä en ole väärin laskenut. 39 vanhan testamentin puolella ja 27 uuden testamentin puolella. Kirjoittajia sillä on noin 36. Eli se ei ole pelkästään meikäläisen kirjoittama, vaan siellä on 36. Sen ensimmäinen kirja voidaan ajoittaa noin vuoden 1446 EKR, eli Exoduksen aikoihin, ja viimeinen noin vuoteen 90-100 oikeastaan jälkeen Kristuksen. Eli noin pyöreästi 1541 vuotta kesti sen tekstien tuleminen. Ja siihen väliin mahtui vielä 400 vuoden hiljainen aika.
eli kutsutaan intertestamentaaliseksi ajaksi. Matteus todennäköisesti on ollut ensimmäinen evankeliumi. Tällä hetkellä Matteuksesta ja Markuksesta molemmista on noin vuodelta 55 olevia pätkiä. Ja jos me mietitään sitä, että esimerkiksi Aleksanteri Suuri on viime aikoina ollut paljon tapetilla, tuli leffaa ja sarjaa ja kaikkea muuta, niin hänestä ensimmäiset kirjalliset todisteet on vasta 200 vuoden hänen jälkeen. Raamatun todisteet Uuden testamentinkin on vähintäänkin saman sukupolven aikana, joka näki Jeesuksen. Mutta silti Raamattu on satukirja täällä maailmallisessa mielessä. Raamatun kirjoittajia ei lopulta yhdistä monikaan asia. Heitä yhdistää se, että he kaikki oli omaisuuskansan jäseniä. Luukkasta voidaan ja käydäänkin kiivasta väittelyä, että oliko hän roomalainen tai kreikkalainen tai muuta, koska hän oli lääkäri tai lakimies tai mikä hän ikinä olikaan. Ja hebrealaiskirjeen kirjoittajaa ei täysin tunneta, siitäkin meillä on 3-4 eri näkökantaa. Paavali on yksi niistä. Mutta muuten voidaan todeta, että kaikki kirjoittajat on Israelin 12 heimon jäsentä. He on kaikki Jumalaa pelkäviä ihmisiä ja he on kaikki tähän tehtävään Jumalan laittamia ihmisiä. Se, mikä heitä ei missään nimessä yhdistä, on koulutustaso tai yhteiskunnallinen asema. Siellä on Mooses, joka oli prinssi elämässä 41 vuotta, sen jälkeen pakolainen. Ja sitten siellä on kalastajia, jotka osas lukea todennäköisesti hyvinkin, mutta ei he ollut koulutettuja teologeja tai mitään muutakaan, vaan he olivat kalastajia. Vähän sama kuin meillä vapaissa suunnissakin, niin meidän vastuunkantajissa on ihmisiä, jotka on diplomi-insinöörejä ja lääkäreitä, ja sitten on duunareita, joilla ei ole koulutusta. Ja niin sen kuuluukin mennä. Eli heitä yhdistää ainoastaan usko Jumalaan, ja heidän tapauksessaan he ovat vielä kaikki omaisuuskansan jäseniä. Eli me voidaan sanoa, että Raamattu ei ole minkään elitistisen yhteisön kirja, mitä nykyään jopa kuulee välillä, tai että se olisi minkään duunarilaitoksen kirja. Se on kaikkien ihmisten laitos. Oletan, että siitä syystä myös Jumala on valinnut ihan eri kansantasolta olevia ihmisiä, että ei voida sanoa, että se on vain pappien kirjoittama. Toisin kuin esimerkiksi Talmud. Raamattu on kristikunnan ainoa lähde ja ainoa ohje. Profeetat vetos Raamattuun, Jeesus ja apostolit vetos Raamattuun ja pohjas kaiken Raamattuun. Toki tässä kohtaa, kun täytyy muistaa, kun puhutaan apostoleista ja Jeesuksesta, niin hehän pohjaa vanhaan testamenttiin. He ei vielä pystynyt uuteen testamenttiin vetomaan. Se oli vähän niin kuin kesken. Yli 2500 kertaa vanha testamentti kertoo, että Jumala puhui sen, mitä kirjoitettu on. Alusta loppuun asti vanha testamentti tekee selväksi, että kuka sen ilmoituksen on antanut ja kuka sen on kirjoittanut. 2500 mainintaa ei ole sattumaa. Se on aika paljon. Lause Jumalan sana käytetään 40 kertaa Uudessa testamentissa. Ja se rinnastetaan vanhaan testamenttiin. Vanha testamentti on totta kai se, mitä Jeesus opetti ja selvensi. Esimerkiksi vuorisaarnassaan hän selventää 10 käskyä. Hän ei opeta uusia käskyjä. Hän vain kertoo, että ette koskaan täyttänyt niitä käskyjä. Apostolit opetti sanasta. Ja samarialaiset otti sanan vastaan, kun apostolit saarnas. Ja se on myös se, mitä pakanat otti, eli me otettiin vastaan Pietarin saarnatessa. Paavali opetti matkoillansa sanaa. Luukas keskittyy evankeliumissaan myöskin, apostolien teossaan siihen, miten se sana leviää. Paavali myös kertoi korinttilaisille, että hän puhuu vain sen, mitä Jumala antaa. Se ei ollut voi viallista, vaan se oli totuutta. Paavali myös toteaa, että se on opetuksen lähde, eli se sana, eli Jumala, on opetuksen lähde. Ei hänen omat mielipiteensä asioista. Raamattu myös ottaa itselleen täydellisen hengellisen auktoriteetin opissa.
ojentamisessa ja ohjeistamisessa. Vanhurskauteen, koska se on Jumalan kaikkivaltiaan sana. Raamattu myös sulkee kaikki muut opetukset ulkopuolelle ja ottaa itselleen ainoan lähteen hengellisyyteen. Eli ei ole olemassa mitään toista lähdettä, jota me voidaan käyttää. Olkoot kuin suuri saarnamies ollut ikinä, niin hänen sanansa ei ole millään muotoa rinnastettavissa Raamattuun. Jumala sanoo, että se on erheetön. Ja se ei koskaan myöskään ole väärässä tai erehdy. Tähän kohtaan tiedän, että itsekin olen käyttänyt, että siellä on niitä väärin käännettyjä lauseita. Mutta siinä onkin se yksi ongelma siinä lauseessa. Me puhutaan käännöksistä. Me ei puhuta tekstistä. Käännöksissä on aina virheitä, koska ihminen kääntää sitä. Mutta me voidaan luottaa siihen, että se tarkoitus pysyy siellä. Jumala ei anna sanansa hävitä. Eli koska Raamattu on absoluuttisen totta, mikä nykypäivänä tietenkin on hyvinkin kamala aihe sanoa, että joku on absoluuttisen totta, niin se on absoluuttisen luotettava. Mutta Raamattu voi olla ainoastaan absoluuttisesti totta ja absoluuttisesti luotettava, jos se on Jumalan antama lähde. Jos se on ihmisen kirjoittama, miten ihmisellä tuntuu, niin se ei voi olla absoluuttisesti totta, koska me ollaan ihmisiä. Raamattu myös, ja se, että se on Jumalan lähde, niin se varmistaa sen laadun niin antajasta kuin kirjoittajista. Se, miten ihminen suhtautuu Jumalan sanaan, kertoo lopulta kaiken siitä, miten hän suhtautuu Jumalaan. Jos sä oot kristitty, joka ei usko Raamattua, niin sä et ole kristitty. Piste. Se ei ole mahdollista. Mutta miten me voidaan tietää, että Raamattu on kuten Jumala sen aikoi? Tämä on se yleisin argumentti, minkä kuulen ei-uskovilta ihmisiltä, että kun ihminen on sen kirjoittanut ja se on muuttunut vuosituhansien varrella ja sinne on lisätty asioita ja ei ymmärretty asioita, kun nyt ymmärretään paremmin. Niin ensimmäisenä mä kysyn sitä, että ymmärretäänkö me paremmin. Me ei nykypäivänä tiedetä enää, mikä on sukupuoli. Mä en välttämättä lähtisi sen jälkeen argumentoimaan, että me tiedetään paremmin. Mutta Raamatun arvovalta tuodaan esille useasti teksteissä. Eli sitä ei voida edes arvostella ihmisen rationaalisuudella, koska se on Jumalan antama lähde. Se voidaan todistaa vain Raamatun omalla todistuksella. Kuten sanoin, ihmiset yrittää väittää, että siellä on virheitä ja käännöksissä kyllä, alkuteksteissä ei. Ihmisen osuutta teksteissä ei ole koskaan kielletty. Suoraa sanelua ei pakosta tarvita, mutta sitä tapahtuu useasti. Voidaan tähän kohtaan ottaa esimerkiksi se Jeremian kohta, jossa Jumala sanoi Jeremialle, kirjoita niin kuin minä sanon. Siellä ei lue, että kirjoita silleen kuin muistat. Tai kirjoita silleen kuin huvittaa. Siellä lukee, että kirjoita niin kuin minä sanon. Kirjoittajan taustaa ei peitetä eikä ole poistettu. Paavali on hyvä esimerkki. Jos se olisi täysin ihmisen tekemä laitos ja haluttaisiin kristillisyydessä nyt tuoda esille meidän pyhä apostoli Paavali, niin ei me kerrottaisi siellä, että hän oli murhaamassa uskovia. Se ei ole kovin hyvä lähtökohta sille, että se kaveri on pyhä. Tai että hän on mikään auktoriteetti. Tai sitä, että ne muut oli kalastajia. He ei ollut niitä intellektuelleja Helsingissä asuvia tieteilijöitä, vaan he oli kalastajia. Se ei myöskään kertoa sitä, että Daavid oli lammaspaimen. Ei hän ollut mistään siniverisestä ylhäisöperheestä kotoisin oleva prinssi, vaan hän oli veljeskatra pienin lammaspaimen. Se ei kertoa sitä, että Daavid näki naisen, ihastui, rikkoi avion niin hänen kuin sen naisenkin, ja sen jälkeen murhautti sen miehen. Ei se kertoisi sitä, jos olisi ihmisen kirjoittama teksti. Me voidaan katsoa ihan keskiaikaisia tekstejä, vaikka Englannin kuninkaista, niin
Ainoastaan ne, jotka oli yleisesti hyväksyttyjä huonoja kuninkaita, niin niistä voidaan kirjoittaa huonoja tekstejä. Mutta jos oli hyvä kuningas, niin sehän oli täysin pyhä, melkein yhtä pyhä ja nuhteeton kuin Jeesus itse, teki ainoastaan hyviä asioita. Tai me voidaan katsoa Korania. Se kehtoo, että Muhammed oli täydellinen ihminen. Eli Raamattu ei koskaan ole peittänyt tai poistanut ihmisten raadollisuutta sieltä. Jumalan voima, tarkoitus ja työ Pyhän Hengen kautta ei ole rajattu siihen tekstiin itseensä, vaan se on ilmoitus, kuinka oppia tuntemaan Jumala. Kuinka vahtia meitä itseämme, kuinka katsoa, että asiat menee raamatullisesti. Mutta se ei tarkoita sitä, että Jumala ei voisi toimia jollain muullakin keinolla. Hän sanoi itse, että hän on ilmoituksen antanut, jotta me tunnemme hänet. Raamattu on täydellisessä tasapainossa Jumalan aloittamisen ja ihmisen osallistumisen kanssa Raamatun kirjoittajuudessa. Siellä ei koskaan kielletä ihmisten osallisuutta. Koska Raamatun alkuperä voidaan selittää jumalallisena työnä, on Raamatun arvovalta kirjaimellisesti suoraan Jumalalta. Sen takia, kun me opetetaan Raamattua, niin me ollaan auktoriteettisessa paikassa, jos me opetetaan sitä niin kuin se sana on. Koska Jumalan sana on auktoriteetti. Minä en ole auktoriteetti. Ne, jotka eivät hyväksy Raamatun arvovaltaa, on tuomittuja. Ja ne, jotka hyväksyy ja antautuu Raamatun arvovallan alle, on jo huonosti laitettu, mutta pelastuvat. Saavat kehut. En tiedä, mitä ajattelin tuossa kohtaa. Saadaan kehutkin kyllä ihan varmasti, en mä sitä sano. Se on suomalaiselle hyvä asia. Meidän Raamatun-opettajien tehtävä ei ole julistaa ihmisen sanaa, vaan Jumalan sanaa. Ja se laittaa silloin arvovallan Jumalalle eikä opettajalle. Sen takia täällä ei puhuta omista tunteista tai kerrota kalajuttuja. En käytä esimerkkinä sitä, että sain hauen, joka oli 500 grammaa ja heitin sen takaisin, ja loppupeleissä mä sainkin 1,5 kilosen haue, niin se vaan opettaa sen, että kannattaa odottaa, kun hyvä tulee. Se ei ole Raamatun opettamista. Se on sen opettamista, että sä oot ihan ok kalamies. Paavali ohjeistaa Tiitusta puhumaan Jumalan sanaa kaikella arvovallalla, kreikaksi epitagees, joka tarkoittaa armeijan komentajan arvovallalla. Eli puhutaan siitä, kun annetaan käsky. Niin armeijassa olleet tietää, että kun käsky tulee, niin sun ensimmäinen lause on, että ei mua huvita. Tai on, mutta sä menet siitä tekemään sen käskyn. Ihan varmasti ensimmäinen lause on, että ei kyllä kiinnosta. Sulla ei ole vaihtoehtoa tehdä mitään muuta kuin se käskynantajan tavalla. Jos sä et tee, niin sit seuraa rangaistus. Armeijassa. Mutta sitä Paavali ohjeistaa Tiitusta, joka oli seurakuntien johtaja, että käytät sitä samaa arvovaltaa. Ja sitä Raamatun opettaminen on. Sä käytät sitä samaa arvovaltaa. Sen takia me ei keksitä omia teorioita tai omia ajatuksia liittyen nykyaikaan, kun me katsotaan tekstejä. Se voidaan koko yhteen seuraavasti. Raamatun arvovalta ei perustu ihmisen antamaan arvovaltaan, vaan Jumalan arvovaltaan. Se ei muutu aikojen, kulttuurin, kansojen tai etnisyyden mukaan, vaan se on muuttumatonta Jumalan sanaa. Raamattu on hyvin selkeä siitä, että Jumala on muuttumaton. Silloin hänen sanansa on muuttumaton. Se ei ole yksi arvovalta muiden jumalien joukossa, vaan ainoa arvovalta ainoalta Jumalalta. Me voidaan kunnioittaa muiden uskontojen tekstejä, mutta me ei saa missään nimessä antaa niille samaa arvovaltaa. Se ei ole arvovalta, jonka pystyy haastamaan onnistuneesti tai oikeutetusti poistettua mitään, koska se on Jumalan pysyvä sana. Nykypäivänä on paljon ihmisiä, jotka haluaa poistaa sieltä asioita. Tai haluaa muuttaa niitä asioita. Ainut tapa, millä se voi tehdä, on käyttämällä lausetta, mutta nykypäivänä me ymmärrämme asian eri tavalla. Se ei tarkoita sitä, että se asia on muuttunut. Se tarkoittaa sitä, että sun pitää muuttaa näkökantansa. Se ei ole relatiivinen tai alamainen jollekin, vaan se on se perimmäinen arvovalta.
Raamattu ei ole alamainen ihmiselle missään muodossa. Ihminen on alamainen Raamatulle. Se ei ole subjektiivinen arvovalta. Eli sen arvovalta ei liity siihen, uskoksa siihen vai et. Vaan se on itse asiassa pakollinen arvovalta. Mitä tarkoitan pakollisella on se, että tämä maailma selittää meille itsessään jo, että on olemassa arvovalta, joka on korkeampi kuin ketään meistä. Se ei ole hyvän tahtoinen arvovalta lopputuloksessaan ihmisyyden kannalta, ymmärtäkää nyt sitä, vaan seuraamuksellinen arvovalta. Raamattu ja itse asiassa Uusi testamentti on maailman mustavalkoisin kirja. Joko sä olet Kristuksessa tai sä et ole. Ei ole välivaihtoehtoa. Ei ole olemassa sunnuntai-kristitty. Tai silloin kun menee huonosti, niin mä rukoilen Jumalaa, niin kyllä se nyt varmaan aiheuttaa sen, että mä pääsen taivaaseen. Ei se niin mene. Seuraamus tulee siitä, että joko sä oot Jumalassa tai sä et ole. Jokainen meistä varmaan tietää, mikä se lopputulos. Me ei voida tulkita Raamatun tekstejä tämän ajan läpi, vaan tätä aikaa tulee tutkia Raamatun sanan läpi. Ne on kaksi eri vaihtoehtoa. Me ei voida muuttaa niitä tekstejä sopimaan johonkin yhteiskunnalliseen muutokseen, koska edelleen Jumala on muuttumaton, niin Raamattu on muuttumaton. Ja silti se on aina ajankohtainen ja täysin ajan hermoilla. Mä kuulin, miten tässä ennen kuin aloitettiin, niin osa jutteli siitä, että miten Raamattu on ilmoittanut lopun aikoja. No niinhän se on. Jännästi asiat saattaa joskus loksahdella paikalle. Eikä se ole jännästi, jos sä oot lukenut sen. Ihana totuus on se, että Jumala on muuttumaton, koska silloin se tarkoittaa myös sitä, että hän ei muuta mieltään pelastuksen suhteen tai hänen antamien moraaliseettisten ohjeidensa suhteen. Jos Jumala olisi muuttuva, niin hän voisi yhtäkkiä päättää, että Kristuksen ristintyö ei riitäkään. Teidän pitäisi kaikkien elää täysin synnitön elämä. Mutta koska hän on muuttumaton ja hän on ennen aikojen alkua päättänyt, että Kristus on se sovitus, niin silloin se riittää. Ja se tulee aina riittämään. Me voidaan varmuudella todeta, että mikä on oikein, koska se on Raamatussa todettu. Meidän ei tarvitse elää alati muuttumassa maailmassa peläten, vaan olla vapaat totuudessa. Kuinka moni muistaa lauseen, vapauteen teidät on vapautettu? Kuinka moni luulee, että se tarkoittaa, että me saadaan tehdä ihan mitä me halutaan? Se tarkoittaa, että meidät on vapautettu synniorjuudesta. Kaikki on meille luvallista, mutta ei hyödyksi. Ne on kaksi eri asiaa, ne ei kuulu keskenään yhteen. No se oppi Jumalasta, niin se on tutustumista siihen, kuka Jumala on. Mä 3 kertaa kirjoitan uudestaan, kun mä oon turkulainen, niin se on ketä. Muistaakseni toi on se oikea sanamuoto. Onko täällä joku äidinkielen opettaja paikalla? Se vastaa ennen kaikkea siihen, mitä Jumala on itsestään ilmoittanut sanassaan. Me ei voida tuntea Jumalaa ilman sitä ilmoitusta hänestä itsestään, niin kuin äsken käytiin läpi. Jumala on kaikkivoipa, kaikki tietävä, kaikkialla läsnä oleva, aktiivinen maailman ylläpitäjä, joka hallitsee edelleen kaikkea tässä ajassa. Se on vaikeaa välillä muistaa, kun me katsotaan ympärillä, mitä tapahtuu meidän lähellä, mitä tapahtuu Lähi-idässä, Afrikassa, Aasiassa, minne sä katot maailmassa. Niin se on pelkkää sotaa ja kärsimystä. Sitä on vaikea muistaa, että se edelleen kaikki on Jumalan hallinnassa. Mutta hän ei ole passiivinen tekijä. Eli hän ei ole sille, että hän on mennyt, tehnyt pelastuksen, lähtenyt pois, tulee takaisin jossain vaiheessa. Vaan hän on aktiivisesti läsnä tässä ajassa. Jumalan tunteminen on viisauden alku, muistaakseni Raamattu sanoo. Ja sitä viisautta pyrkii teologia antamaan ihmiselle. Teologia ei ole tärkeilyä, siinä ei selitetä mustaa valkoiseksi, vaan ainoastaan kertoo meille, mitä Jumala on itsestään meille ilmoittanut. Teologian tehtävä ei ole muuttaa tekstiä, sen tehtävä on selittää tekstiä.
Miksi Jumalan nimi on minä olen? Onko kukaan koskaan miettinyt sitä? Mä oon. Se viittaa siihen, että Jumala on aina ollut, joka on ja joka tulee aina olemaan. Se JHVH on infinitiivisessä muodossa, eli sillä ei ole alkua eikä sillä ole loppua. Eli hänen nimi itsessään kertoo jo siitä ihan äidinkielellisesti, että hän on. Hän on ikiaikainen Jumala. Tällä nimellä Jumala erotti itsensä muista niin kutsutuista jumalista, joiden nimet oli enemmänkin johonkin ihmisen määrittelemään toimintaan liittyviä kuin iankaikkisuuteen liittyviä nimiä. Toki tässä kohtaa muistutan, että Jumalallakin on niitä toisia titteleitä, ominaisuuksia, joihin löytyy nimi. Mutta se ainut nimi, minkä hän oikeasti antaa itselleen, on JHVH. Ja siitä hebrealaiset tunnisti hänet, joka oli lähettänyt Mooseksen. Sehän on hauska, jos me luetaan Mooseksesta siitä kohtaa, niin hän kysyi, että mitä minä sanon heille. Ja Jumala sanoi, että kerro, minä olen se, joka minä olen, lähetti sinut. Eli pakostikin hänen kansakuntalaisensa tunsi Jumalan sillä nimellä. Eli he ei tuntenut Jumalaa Baalina tai minään muunakaan, mitä yleisesti ottaen välillä väitetään. Jumalalla siis tosiaan on ne ominaisuudet. Ne on laajat ja ne sisältää kaikki ne ominaisuudet, joita me ihmisetkin omaamme. Ja vielä enemmänkin. Mehän ollaan hänen kuviaan. Jumalan ominaisuuksia ovat näiden lisäksi luoja, iankaikkinen, armo, täydellinen, ajaton, ajan ulkopuolinen, kaiken hallitsija, kaiken ylläpitäjä, lunastaja, Herra, muuttumaton, luotettava, se joka on. Jos sun pitää etsiä yksi, johon sä luotat, niin mä olettaisin, että olento tai ihminen, kenen tittelit on noin, niin siihen voi luottaa. Varsinkin, jos hän pystyy ne vahvistamaan. Tuossa voitte lukea kotona muutaman raamatun paikan siitä, mistä löytyy hänen ominaisuuksiaan. Jumalan ominaisuuksiin ei lukeudu seksuaalisuus. Hän asetti sen ihmisiin, jotta me voidaan lisääntyä ja täydellistää rakkaus puolisoon. Mutta Jumalassa itsessään ei ole seksuaalisuutta. Puhtaimmillaan se on juuri Jumalan lahja meille, joka tietenkin myös syntiinlankeemuksen jälkeen on korruptoitunut, koska mikä ei olisi. Jumalan ominaisuuksia on kaikki, mikä meissä on hyvä, mutta myös se, mikä meissä on huonoa. Koska Jumalan ominaisuudet ei ole syntiinlangenneessa tilassa, niin ne on aina täydellisiä. Meillä ne on syntiinlangenneessa tilassa, niin silloin meillä esimerkiksi viha on negatiivinen tunne. Jumalan kohdalla, kun puhutaan vihasta, se on täydellinen tunne. Jumalassa ei ole mitään negatiivista. Sen takia, kun me luetaan vaikka, että Jumala vihaa syntiä, niin ei sitä tarvitse selittää millään pois. Hän vihaa sitä. Mutta hänen vihansa on täydellistä vihaa. Enkä tarkoita täydellistä vihaa sillä, kun me ihmiset käsitetään täydellinen viha. Minäkin vihaan täydellisesti hämähäkkejä. Mutta se on ihan eri asia. Mä haluan tappaa ne kaikki. Juoksen kyllä karkuun. Joo. Jumalan laki on itsestäänselvä asia, ja sen tarkoitus on osoittaa meille syntisille se tosiasia, että me ollaan rikottu Jumalaa vastaan tahtoen tai tahtomattakin. Jeesus, niin kuin aikaisemmin totesin, tuo sen lain vielä tiukemmaksi kuin mitä vanhassa testamentissa koskaan tehdään. Hän vuosisaarnassa toteaa, että jos sä katsot toista ihmistä himoiten, olet jo tehnyt syntiä mielessäsi. Kun aikaisemmin laissahan todetaan, että jos sä menet tekemään sen toisen ihmisen kanssa jotain, niin sä oot tehnyt syntiä. Kristushan tuo vuosisaarnassa esille vaan sen, että mitä ne 10 käskyä oikeasti on tarkoittanut. Se, mitä hän tuo esille, on se, että kukaan teistä ei ole niitä täyttänyt. Vaikka sä kuin olisit seurannut 10 käskyä fyysisenä lakina. Minä en mene vieraan naisen kanssa, minä en mene pöllimään naapurini lehmää. Niin sä et ole silti täyttänyt lakia.
Eli meillä ei ole mitään keinoa sanoa, että me ollaan synnittömiä. Meidän tuolla ulkoitehdessä lukee armahdettujen syntisten seurakunta. Siinä ei lue armahdettujen entisten syntisten seurakunta. Toinen Jumalan laki on maailmankaikkeus. Se itsessään todistaa Jumalasta. Ja silloin Jumalan hylkääminen sen ulkopuolelle luonnissa on synti Jumalan lakia ennen kaikkea Jumalaa vastaan. Se ei ole eriävä mielipide. Se on suora hyökkäys Jumalaa vastaan. Jumala on ainut, joka voi luoda yhtään mitään, ja kuka on koskaan mitään luonut. Piste. Ainoastaan Jumala voi luoda elollisia asioita, kuten puut, kukat, hyönteiset, maaeläimet, linnut, kädelliset, merieläimet ja sen ihmisen. Me ei pystytä luomaan yhtään mitään. Edes lapsi ei ole vanhempiensa tekemä sanan varsinaisessa merkityksessä. Siihen tarvitaan niitä vanhempia hyvinkin merkityksellisesti. Mutta se lapsi tulee vain, jos Jumala sen luo. Me vaikka ollaan uskossa ja saadaan rukoilla Jumalaa, niin siltikään emme mitään pysty luomaan. Jeesus sanoo hienosti, että jos teillä olisi sinapin meidän verran uskoa, te pystyisitte siirtämään vuoria. Se painotus tässä ei ole se, että me pystyttäisiin, vaan se painotus on siinä, että me ei pystytä. Se painotus siinä on se, että meillä ei ole edes sinapin siemenen verran uskoa. Tarkoitus ei ole se, että pyrkikää saamaan sitä sen verran, vaan se osoittaa sen meidän aseman. Vain Jumala voi tehdä mitään yliluonnollista. Kuinka moni on samaa mieltä? Me ei siihen pystytä, Jumala tekee vaan ihmeen. Yksinkertainen selitys sillä on se, että me ei olla yliluonnollisia, me ollaan luonnollisia. Jumala ei ole yliluonnollinen, mutta hän on meistä katsottuna yliluonnollinen. Jumala on tehnyt ihmeitä koko olemassaolonsa aikana, eli ikuisesti, koska hänellä ei ole alku. Raamattu alkaa ihmeellä ja se päättyy Jumalan ihmeeseen. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Ei ollut mitään, hän loi sen. Se on aikamoinen ihme. Ja lopussa hän ennallistaa. Ja me saadaan olla paratiisissa. Mikä on ihme sekin. Se, että Jumala loi tyhjästä maailmankaikkeuden on ihme meille, mutta se ei ole ihme Jumalalle. Paras tapa miettiä jumalallisia ihmeitä on se, että kaikki mikä meille näyttäytyy yliluonnollisena, mitä Jumala tekee, on ihme. Mutta hänelle ne ei koskaan ole. Hänelle ne on luontaisia ja normaaleja asioita. Mikään asia ei voi olla Jumalalle yliluonnollinen, koska yliluonnollinen vaatii sen, että kokija ei asiaa itse voi tehdä, tai hänen yläpuolellaan olisi joku muu. Ja kun Jumalan yläpuolella ei ole ketään muuta. Kuten todettu, teologian tehtävä on opettaa Jumalasta ja siten kirkastaa Jumalaa. Ainoastaan Raamattu voi opettaa Jumalasta faktuaalisesti, koska kaikki sen ulkopuolelta tuleva on vaillinaillista ja inhimillistä. Oma kokemuselämä ei opeta meille Jumalasta todellisesti. Parhaimmillaan se opettaa meille, että Jumala todella on läsnä sisälläni Pyhän Hengen kautta, mikä on hieno, tärkeä oppi. Ja pahimmillaan se opettaa meille asioita, jotka nousee omasta toiveesta ja on ristiriidassa Raamatun kanssa. Kokemus on tärkeä meidän elämässä, mutta se ei saa olla opin ydinlähde, koska sydän on petollisin kaikesta. Ja kokemukset helposti menee tunteen mukana. En mä otakaan sitä esimerkkiä. Joo. Se on liian raju tähän sunnuntai. Mitä tällä lyhyellä katsannalla mä oon yrittänyt tuoda esiin on se, kuinka Raamatun oppiminen on tärkeä työkalu meille kaikille. Ja on tapa, jolla me voidaan kunnioittaa, kirkastaa ja korottaa Jumalaa omassa elämässämme. Ei tarvitse olla musiikkia. Sä voit ylistää Jumalaa lukemalla Raamattua. Järjestelmällinen Raamatun opettelu on elintärkeää meille, jotta opitaan tunnistaa ne sudet lampaiden vaatteissa, niin itsessämme kuin muualla. Ilman tekstien tuntemista me ollaan tuuliajolla, jossa tuuli voi helposti johdattaa meitä lakihenkisyyteen, ääripäihin karismaattisuudessa tai omavoipaisuuteen
Tai keksit tuohon seuraava, minkä haluat keksiä. Kaikki ne lähtee siitä, että kun me ei tunneta tekstiä tai me ei hyväksytä tekstiä. Jokainen meistä tekee teologiaa joka ikinen päivä. Jos sä rukoilet, sä teet teologiaa. Jos sä luet sanaa, sä teet teologiaa. Eli tappaako teologia usko? Ja toivon mukaan ei, koska kellään meistä ei ole uskoa. Mä oletan, että tänäänkin suurin osa meistä on lukenut sanaa tai rukoillut, tai laulanut joku ylistyslaulu, tai kattonut vaan luontoa ja ollut silleen, että onpas kaunis luonto, kylläpä Jumala on ihmeellisen luonnon. Sekin on ylistämistä. Sekin on teologiaa. Aina kun me avataan se fyysinen tai digitaalinen raamattu, me tehdään teologiaa sen kaikilta osa-alueilta. Sitten mä jätän kotiläksyn teille kaikille. Tätä te ette pyytänyt, mutta tuli se tänne paikalliselta ja oma vika. Lukekaa Tuomasen kirja ja etsikää sieltä 3 ominaisuutta, jotka Jumala ilmoittaa itsestä. Sen jälkeen lukekaa Paavalin toinen kirje Timoteukselta ja löytäkää sieltä 3 bibliologista kohtaa. Siinä on pointtina se, että syksyllä mä aloitan toisen Timoteuskirjeen systemaattisen läpimenemisen lukuluvulta. Pääsette etuaikaan. Ja sitten seuraavalla kerralla 2 viikon päästä käydään läpi pelastusoppi ja syntioppi. Niitä ei ole koskaan käyty tiistai-illoissa, niitä on perjantai-illoissa aikanaan käyty. Ne oli erittäin suosittuja. Mutta tulkaa paikalle, jos haluatte. Ensi viikon sunnuntaina on taas suvisunnuntai hartaushetki. En tiedä, kuka sitä pitää, koska en ole tarkistanut asiaa. Mutta joku sitä pitää. Ja kuten tiedätte, niin nämä on tämmöisiä hyvinkin vapaamuotoisia. Että täällä voi olla vaikka Matias soittamassa 20 minuuttia musiikkia ja se on sillä selvä. En tiedä, mitä tapahtuu. Mutta sitten 2 viikon päästä jatketaan näillä. Ja sitten onko esirukoustoiveet? Otetaan ne tähän loppuun vielä. Hyvä. Onko kiitosaiheita? Sellaista Herran varjelua auttanut. Joo. En tiedä, onko meillä